Äsken oli meillä hauskempaa kuin teillä. Viimeistä tuntia vietettiin. Hedelmäpirtelyä juotiin, leikkiäkin lyötiin. Kohta kotiin lähtöä sieltettiin. Minä olin siellä, kaikki riemumiellä. Minä ol ja sinä ol ja ankeriaita 33 ja kaikki sanoi suokin kyllä kaivattiin. Emme sitä kiellä, hauskaa oli siellä, kunpa oisit voinut olla mukana. Hei! Ja heippa Ralla. Hei. Heiputi. Kiitos Tunnin viimeinen minuutti. Ja huomiseen.